Kihniö, Pohjois-Pirkanmaalla, 2080 asukasta. Kylän läpi kulkee yksi tie, jonka ajaa mopolla päästä päähän parissa minuutissa. Itse tein sen aikoinaan varmasti yli 2000 kertaa. Tilastollisesti Kihniö on yksi Suomen turvallisimmista kunnista, ja tutkimusten mukaan terveyskeskus on tehokas ja vanhukset ovat onnellisia. Minä synnyin täällä, mutta muutin heti pois, kun se oli vain mahdollista. Ihan niin kuin sieltä olisi joku tulossa. Jaha, huomenta. Pakkasaamu. Edelleenkin. Joo, kuule hyvä bakteeripuoli. Meinaatko? Kyllä. Aha. On kuule terveitä. Siinä, ole hyvä. Tulevalle Joo. Koko viikon hänen lupasi oikeastaan enemmän. Joo. Jos kesäkin olisi parempi kuin on kunnon talvi. Vaara sanoi, että pääsiäistä rupeaa melkein heltiin. Ai. Älä nyt pökkää. Ottiko Kosti kahvia jo? Täällä sitä nyt kostia. Saadaan heittää kuule pikinit päälle. Vain niin, no onpa hieno. Sopivan kokoiset Justiin, onpa hieno homma. Joo. Ole hyvä. Pannaan puolet ensiksi. Noniin, sitten toi. Sitten puolet täältä tulee. No Koskinen, huomenta. Selvä homma, hyvä. Jes, moro. Eilen illalla mä jo kuulin, kun se lorisi, jostain tuli. Mutta mä en ymmärtänyt ennen kuin nyt vasta kattelin kyllä, mutta se ei tietysti tullut vielä niin pitkälle, että mä olisin nähnyt niitä. Se tikuttaa sinne sisälle vettä. Sitten on tulvaraja, mikä se on. No, sieltähän se tulee. Suoraan naamaan. Vähän vikaa. Löytyy. Joo, juuri se, että kun tulee niinku ulkopaikkakunnalta ja on outo kasvo, ettei tunneta vielä, niin se on heti paha asia, ettei niinku, ei tulla ilomielinen, ei oteta vastaan, vaan suhtaudutaan niinku heti kauhean ynseesti siihen. 3 viikonloppua mennyt siinä alussa niin, että oli joka viikonlopun jälkeen kumpikin silmä mustana. Kai se niinku tosi vaikea on päästä täällä. Et sitten kun pari hyvää kaveria on, mikä täällä tutustui ja niiden kautta yritti sitten tutustua muihin ja liikkuu, niin se vähän auttoi, mutta se hirvittävän vaikeaa on päästä. Sitten muuta. Onko sulla tää sokerikunta?
Ei oo ihan sokeritonta mitään muuta kuin... Tai kai sokeritonta on tietysti. Tässä ei oo sokeria yhtään tossa. Voipullossa on vähän. Kyllä siinä yhtä paljon kaikissa muissa on. Kaikista vähiten sokeria olisi, jos haluat kaikista vähiten sokeria, niin voislimapullassa. Vaikka se näkyy siinä päällä kyllä. Mutta... Yksi aamu, joskus siitä on nyt jo aikaa, vuositoista, niin toi Solja meni avaamaan ovea sitten aamulla 7, kun sitten koska se oven on avannut. En minä ole koko ovea avannut. Kuka sen on aukassut? Niin mä sanoin, että se on ollut muuten koko yön auki. Ja joku oli käynyt selkeä, kun oli suljettu, niin juomassa jaffaa pulloja. Näki hinnankin, että se maksaa sen 1,80, mutta tietysti kato normaalin palvelua. Ja jälkeen pikku provikka oli jättänyt 2 euroa tuohon, eikä ei ole ilmoittautunut, että kuka on ollut. Että Se on ollut huippurehellinen. on ollut ja kassa auki. On laatikko auki ja pohjakassa siinä sitä varten, että jos sen joku haluaa viedä, niin rikko kassakonetta. Tämmönen kylä täällä tuntee suurin osa toinen toisen. Mutta se mua ihmetyttää, kun kukaan ei ole sanonut, että onko se ollut silti kumminkin outo kulkija, kun tutut tietää tämän aukioloajat. Niin, ja sitten tiedätkö, täällä tuntee paljon toinen toisiansa, niin täällä ei oikein voi parastella mitään. Joo, mutta sitä ihmettelen, että olisiko se ollut kumminkin joku outo, kun tutut tietää aukioloajat, ne ei olisi tullut vaikka jos ovi auki luultavasti. Ja sitten toinen juttu, että jos se näitä tämmöisiä, jotka tässä päivittäin käy, niin olisi, niin luulisi, että olisi sanonut, että hän kävi silloin juomassa, että olisiko se ollut... Kello on 12.41. Säätiedotus kello 12 kokonaisuudessaan ja jäätiedotus. Suurimmassa osassa maata sää on aurinkoista ja päivällä melko lämmintä. Odotettavissa huomiseen iltapäivään asti Etelä- ja Keski-Suomessa enimmäkseen heikkoa tuulta, rannikon vähäisyydessä merituulta, melko selkeää. Pohjois-Suomessa kohtalaista etelän puolesta tuulta, selkeää tai puolipilistä ja poltaa. Lähinnä Lapissa ajoittain lisääntyvää pilviä. Seitsemän etelä 10, Orenburg 7 etelä lounas 13, Enäsalo 7 etelä lounas 14, Kaukonebrunn 7 etelä lounas 14, Eestiluoto etelä tuulta 10 metriä sekunnissa, Harmaja 7 etelä lounas 11, Utuo näkyvyyttä 7 kilometriä, Mäkiluoto 8 etelä lounas 11, Vogashär 8, lounas 12, Utua 50. Jukkaveri 8, etelä 17, Utua 4. Hankotuuliemi 8, etelä 15, Örsärö 8. Se on siinä ihan hyvä. Joo, kai se. Me laitettiin se siihen seinään nyt väliaikaisesti. Siinä oli joku ruuvimeisselin tappi kattu tässä näin, niin lykkäsimme sen vain siihen. Kai se saman asian siinä ajoo. Joo. Ei se tappi lähde mitkään, mutta kun se jos se pyörähtää, niin... Ei se sitä itsellensä pyöri. Jollet sä sitä pyöritä. Tämä on rauhankoti, niin tää täytyy olla kaikki pillit kunnossa. Joo. Kyllä se vain hyvä. Siitä liikuttuneesti panna. En oo koskenut sun koiramettään. Sitä mulle valehteli. Kyllä mä sitä soitin meidän pomolle silloin ja kysyin, kun ihmiset kyseli multa, että kun ne tulee siinä käymähän koirien kanssa sun muuta, että eikä siinä koiria saa olla. Ja silloin mulle ilmoitiin, että kieltokyltit siinä on laittomia. Ne ei oo taloyhtiön kanta. Mutta onko se saatana mukavaa, että me maksamme vuokran
yhtenäkin päivänä se Markosken Veikkokin toimitti 14 koiraa meni ja kun yksi koira nostaa koipeensa paalun juurella, niin kaikki nostaa sen jälkeen. Niin, kyllä. Joo, eihän se mikään siis koiran ulkoilutusreitti tietysti ole, mutta että ei siinä ei voida virallisesti kieltää koiria käymästä. Kuka sen sitten pystyy kieltämään? Niin, se on hyvä kysymys. Sä pystyt omaa pihaa siinä hallitsemaan, mutta se pihatie siinä on niin kuin taloyhtiön aluetta. Tuo sanoi kunnanjohtaja, että antaa olla ne siinä, jollei ne niitä repisi pois. Joo. Näin sanoi kunnanjohtaja. Mä en ole sun kyltteihin koskenut, mutta kyllä sen tiedän, että ne ei, mulle sanottiin, että ne ei siinä saisi olla. Tuonne ei saada lämpöä kunnolla järjestettyä. Vilmanin Tapio on ainut laitosmiehistä, joka pystyy jotain kattoon ja tekemään. Niin, no joo, me ollaan muut maskotteja lähinnä. Ulkonäön takia vain töissä. Se on hyvä mies kyllä Tapio. No niin, katsellaan. Joo, kiitos hei. Tuossa päästiin tähän asiaan, kun kämpässä on kylmä. Joo, se tuli käsiteltyä sekin. Siinä emännän muori asuu tosiaan seinän takana ja käytiin kääntymässä siellä, niin siellä sisällä oli 31 lämmintä. Siellä on niin turkasen kuuma siellä talossa, kun yhden heidän takia on pitänyt niin lämpöjä nostella. Joo. Näin usko loppuun kesä ja minut ruunataan. Nyt vielä eteesi, oi Jeesus kolvistuu, sun siunauksesi ja armo sulkeutuu. Armahda palvelijoitasi ja ravitse aamulla meitä armollasi. Suo meille ilo ja riemu kaikkien päivinämme. Kuka ajattelee sinun vihasi ankaruutta, sinun kiivastausi, niin että hän sinua pelkäisi. Opeta meitä laskemaan päivämme oikein, että me saisimme viisaan sydämen. Meidän elinpäivämme ovat 70 vuotta, taikka enittäin 80 vuotta. Ja parhaimmillaankin ne ovat vaivaa ja turhuus, sillä ne kiittävät ohitse, niin kuin me lentäisimme pois. Joskus mä oon ajatellut, että tämä ei olekaan sellaista kaupantekoa oikeastaan, vaan se on vähän sellaista sosiaalista tapahtumaa. Totta kai siinä tehdään myös sitä kauppaa, mutta joskus ihan on semmoinen tunne, että se on vähän semmoinen sivuseikka. Että siinä tehdään niin kuin sitä muuta ohessa. Just ne kuulumiset taikka se keskustelu, niin se kuuluu aina siihen. Kyllä me opitaan tunteen toisemme täällä. Me tiedetään, missä ollaan töissä ja oikeastaan tiedetään niin, että kuka oli kenenkäkin, että tiedetään niin kuin perhesuhteita jo paljon, että tiedetään kuka oli mummu ja pappa ja niin edelleen, että tunnetaan niin kuin sitä sukuakin jo. Oho, täällä 17 olisi yhteensä kumminkin yksilöinen erikseen. Kiitoksia. Ole hyvä. Kiitos. Saako tuoda kaloja sitten?
Kyllä, kiitos. No niin, hei hei. Heippa. Onko kuinka nopeasti tämä täytyisi pystyä päättämään, että onko tällä kuinka paljon siinä niinku tavallaan ottajia? Okei. Joo, kai me oikeastaan oltaisiin oikein kiinnostuneita siitä, että matka olisi lyhyt muuttaa ja tilaa olisi vähän paremmin, niin no kyllä joo, ja tosiaan tästä nyt on se 50 metriä matkaa, että ihan yhtälähän se tie tässäkin menee, että koulumatka ja lapsilla paljon pitenee, että joo. 600 € sähkövuosi. 3000 € vuosi niin kuin vuokran päälle. Eli tekee 3, pyörii vajaa 300 vuokraa, niin se olisi 800 € kuussa. Se oli aika hyvä se, missä käytiin siellä Ratikylän perällä. Se oli tosi mahtava. Se oli tosi mahtavaa, edullinen ja kaikkea. Mutta kun ei voi ottaa lainaa, niin ei voi ottaa lainaa. Kun ei saa lainaa, niin ei saa lainaa. Vakityö puuttuu. Musta tuntui silloin, että mun on päästävä täältä pois. Onko sulla koskaan ollut sellaista tunnetta? No täytyy kyllä sanoa, että ei ole ollut. Että mulla ehkä vaikutti sitten sekin, että kun mä aloin opiskelemaan, niin mulla oli paljon kavereita, jotka asu täällä. Ja just se seurakunta, niin ne oli ehkä semmoisia asioita, että ei tehnyt mieli just jäädä sit Seinäjoellekaan. Että tänne oli tosi mukava tulla viikonloppuisin, kun oli sitä kaveriporukkaa ja näin. Ja sitten tietysti, kun mä aloin seurustelemaan opiskeluaikana, niin totta kai sitten se enemmän tuli vielä semmoinen, että kun Juha asui sitten täällä, niin ei ollut mitään semmoista. Ja sitten kun mentiin naimisiin, niin se oli tosi selkeä, että no totta kai me jäädään tänne, koska molemmilla oli ne työt ja näin. Että ei ole ollut niinku koskaan kyllä semmoista. Päinvastoin. Siis mä sanoinkin kerran, kun me oltiin jossain reissussa ja me oltiin Lapin reissulla ja käytiin Norjassa ja oltiin semmoinen pari viikkoa pois kotoa, niin sitten kun tänne tuli tähän kylän raitille, niin tuli oikein semmoinen, että ai että kun on mukava päästä kiinni. Että ihan tulee semmoinen, että tää on mun koti, tää on ihana paikka. Että täällä niinku sielu lepää, kun täällä on jotenkin, mä tykkään luonnosta, kaunis luonto ja se oma rauha. Kun on ne tärkeimmät, on se mies, on se perhe, työ, seurakunta, kaikki tässä lähellä, sit harrastukset, harrastusmahdollisuudet on mun mielestä täällä aika hyvät. Ei jotenkin tarvii enempää. Et tulee semmoinen, että tää riittää mulle. Eipä täällä yleensä mitään ole, mutta murkkuongelma. Naisten pukuhuoneessa. Hyi hemmetti, mikä tuo? Joo, mä katsoin äsken, kun luki tuossa. Kivan näköinen. Jossakin oli muurahaisia ja joku viemäri oli tukossa.
Mikä viemäri se on? Mikä on Anna-Leena huone? No kyllä se oikeastaan tuli vasta se tunne sitten siinä kohtaa, kun lapset vähän kasvoi. Tuli se tunne, että ei niitä halua niitä lapsia välttämättä niinku mihinkään tätä viedä, koska tämä nyt on kuin missä lintukoto. Ei tunne olonsa enää niinku ulkopuoliseksi niin sanotusti, että siitä on niinku päässyt kihniöläistymään, jos voi näin sanoa. Että kuitenkin tuntee, niinku, että tämä on se paikka, missä melkein voi sanoa, että mä olisin Kihniöltä kotoisin, vaikka en todellakaan ole. Mutta melkein voi sanoa niin, koska täältä nyt tuntee jo kaikki ja tietää kaikki ja on päässyt niin mukaan tähän. Niin. Mutta niinhän ne sanoo, kato justiin sitä juttua. Tätä siihen on ihan tosikin tarina siihen, että tosiaan kun ne sanoo, että niinku justiin romaanit, että kauhea paikka sanoo mustalainen Kihniö, mutta se on ihan tosi asia. Tää on ensimmäinen paikka Suomessa, missä on ollut romaanien työsiirtola tuolla Aitonevalla. Et siellä on tosiaan niin, ollut niinku romaanimiehille niin työsiirtola aikonansa. Tannisen Lyyli piti 30 vuotta sosiaalihuoltoa niin tiukalla, ettei ne tullut tänne, kun ei ne saanut sosiaalihuollosta rahaa. Kun se piti niin tiukat hanat, että se ei antanut niille rahaa. Ei ne tänne tullut. Ne ei ole pesiyt. Mutta kyllä niissäkin tosiaan, niin kuin Helena Seinäjoen ammattikorkeakoulussa oli, niin kyllä niissäkin on muutosta tapahtunut niin kuin näissä Suomen romaaneissa. Että siellä on ihan semmoisiakin, että ne opiskelee ihan. Niin kuin Helenan luokallakin oli sellainen romanityttö, niin se opiskeli sosionomiksia. Niin kyllä täytyy ihailla, että niin kuin sielläkin puolen tapahtuu jotain. Olen niinku unelmiin usko ja luota, niin ei ne myöskään toteudu, koska silloin sä niinku tee niitä ratkaisuja tavoitellaksesi sitä unelmaa. Vakaa tulevaisuus, taloudellinen tilanne, ei tarvitse sana miettiä kaikkea. Hyvä säännöllinen työ, hyvä säännöllinen toimeentulo, oma talo. Siinäpä ne sitten melkein on. En mä oikeastaan elämältä niinku muuta vaadi, mutta kun me oltaisiin kaikki vain tyytyväisiä siihen, missä me ollaan. Ja mä uskon, että kun me saadaan niinku nämä asiat, mitä mä äsken luettelin, niin kuntoon, niin silloin me kaikki ollaan tyytyväisiä. Ja se, että uskonkummat sitten toteutuu, niin totta helvetissä mä uskon, en mä muuten jaksaisi yrittää sitä toteuttaa. Että... Mistä noin? No, Kihniön ala-asteella. Okei. Ostettiin, katso. Se sanoi, että eihän tiedä, voiko hän niitä myydä, kun huutokaupassa pitäisi. Mä sanoin, että nämä on huutokaupassa kerran ollut ja ne ei mennyt. Tässä on tää hylly, on, niin kuin sanotaan, että ne on semmoista 10–30 kamaa, mutta siis että 10 myydään. Ja nämä kaikki muut on sitten, että yhtäkään ei ollut alle 3 euron kirjaa. Että joo, sitten niin pääsääntöisesti niin mitä myyntihinta näillä on, niin on ollut 6–8 euroa, riippuu kirjasta.
Näitä aavisia ei sulla ole muualla, että ne on tässä. Ei oo, siinä ei aavisia ei ollut. Jossakin oli semmonen... Joo. Se oli se Tuve Janssonin kuvittama. Tämä? Niin. Niin. Ne vaikka kauppaa tekisi, ei se mikään rikos ole. Ei oo. Ei, katsokaa se kauppaa täytyy yrittää tehdä. Sillähän tää maailma pyörii. Ei se ilman kaupan tekoa pyöri mihinkään. Huonona, kun kukaan ei ostaisi mitään. Niin, kyllä. Toinen vaihtoehto tietysti se omavaraistalous, mutta niin en mä tiedä. Ei. Tehdään niin Pauli, että ostat ton kirjan, niin toikin tulee kaupan päälle. Saat 2 euron kirjan katsoa tuohon tyttären kaupan päälle. Joo, se olisi sitten vaan 15 euroa sitten jaettu, niin mulla maksaa, olisiko näin? Ei voi 15 euroa myydä tosiaan. 17 lupasin. Joo, 17 lupasin, joo kyllä, niin kyllä. 17, mutta... Niin, sitten saa 2 euron kirjan kaupan päälle. Niin. Tuossa huomaa mikä on myyjän ero ja myyjän ero, kun ei sano mitään kaupaksi, mä kävin myymässä sen kirjan niitten pöydästä. Tää on kiva. Tää on kivaa. Joo. Viisitoistavuotiaana tuijotin huoneeni ikkunasta iänikuista peltoa ja metsää. Suututti. Tuntui, että elämä valuu hukkaan. Kaikki mahdollisuudet ovat jossain ihan muualla. Kuppia. Tarkoitithan sä nyt sitä, että se on niinku tää mitta niin, tässä? Niin tämä mitta juuri joo. siellä. Mut ei yli. Kaikki naapurit pääse kyttää sinne. Joo, mut mun touhujen. ei mikään toi pimentävä. Mitä? Pimentävä. Ei tarvitse olla pimentävä. Ei, joku vaalei, semmonen vaan, että niin saa ainakin sellainen naapurit katseli liian paljon ikkunan takana. Joo, kato kun niitä on, mä näytän. Niitä on kato ihan tällaisia perusjuttuja, josta näkyy sitten kuultaa valo läpi. Tämän näköinen. No sitten se on naapurismäki. Ei, tästä mitä mä siellä touhuan siellä sisällä? Mä sanoin, että valo kuultaa läpi. Ei sitä kuulla mikään muut jutut läpi. Tilataan sulle pellava. Niin ensi viikolla. Ensi viikolla? No tehdään semmonen sopimus, että vietä, niin sä tulet mukaan sen asentaa päivän. Joo. Joo, no sä lupasit joo. Mä laitan jonkun hommiin. Niin ei mitään joku. Ihan vaan sun asentaa mukaan sen paikan. Joo. Yksi molempia, eikö niin? Niin. Joo. Kyllä vissiin. No niin, nähdään sitten. Joo. Heippa nyt. Heippa. Kuuma ystäväni. Sinä olet siinä vierelläni. Sinä olet totta, vaikka todelta et tunnukaan. Tuo kuumuus järjetön ratkaisee yhtälön. Pane peliin vaikka kaiken, jos mies sinut saa.
nostan lasin huulillein, se saata ei mua kirvoittaa. Ja tässä saa tukiopetusta kääntämiseen, jos siitä on kiinni. Kihniön kesämessujen alkuun aikaa. Se voi olla semmonen homma, että sun täytyy pistää plikka hakee lisää meille mantsikkahilloa. Onhan siellä vielä se, mutta paas sieltä, hei tähän pulloon kamaa. Kato mitä mulla on täällä, täytyy näyttää tuolle. Helena teki tuommoisen. Pääsi papan päiville. 3 kiloa 45 ja puoli metriä pitkä. Se on aika paljon 1,5 metriseltä. Iloina, iloina, nyt on lapset armahtaa, mutta mieli virkeä, jen. Päivätyö on ollut pitkä, vaivalloinen raskaaksi, vaan kun muistelemme siitä, iloinen on mielemme. Ettei Herra meitä jätä, unohtele pienempää. Lallalallalala. Laulu puhkee kielemme. Jaha, me lopetamme tää laulu. Neljäs kirja. Jumalan iankaikkinen ihmisen katoavaisuus. Mooseksen Jumalan miehet uskous. Herra, sinä olet meidän turvamme ja polvesta polveen. Niin kaikki meidän päivänne kuluvat sinun vihasi alla. Vuoteemme päättyvät meiltä kuin vuokaus. Meidän epäilevätme ovat 70 vuotta, taikka entä 80 vuotta. Ja parhaimmallakin ovat vaiva ja turhuus. Kuka ajattelee sinua vihasi ankaruutta? Sinun kiivastausi niin, että hän sinua pelkää. Opeta meitä laskemaan päivämme oikein, että me saisimme viisaan sydämen. Ei vakipaikallakaan niin oikein mitään merkitystä nykyään ole. Se on niin ihan se ja sama, että onko vakipaikka vai ei. Yhtä lailla voidaan niin heittää syrjään siitä. Mutta ei sillä ole väliä, että onko vakipaikka vai ei, mutta kun saisi edes vakimiehen palakan, niin sekin riittäisi. Itse asiassa mä silloin sinne palakan laskelle soitin, niin mulla on peruspalakka paremmin kuin muilla. Mutta niillä on sitten taas se ammattilisä, se pisteytys siinä satana, että palkassa on kuitenkin 500 € kuussa eroa, että mikä muu asia voi motivoida työntekoon muuta kuin palkka. Niin. No kai se on vakipaikka muutenkin. Siis kyllä, siis no se siinä juuri on, että eihän se muuten mitään merkitystä ole. Mutta juuri se, että palkkihan sen vaatii, jos mennään tuvanosta.
poika osti mulle lahjaksi semmoisen GPS-laitteen, että uskalsin lähteä outoon mettään käveleskeleen, että löydän autolle päin takaisinkin, niin tosiaan meni semmoisen synkän kuusikon läpitte. Ilta-aurinko paisteli komeasti ja aivan tuntemattomia metsiä, että siinä oli semmoinen synkkä kuusi metsä, missä oli vihreä, vahva sammal ja sitten tuli semmoinen pieni aukkokohta ja alkoi nuori mäntytaimikko siitä kuusikon reunasta, niin siinä oli tosi upeita tämmöisiä isoja pitkäjalkaisia kanttarelleja, niin oli aivan niin, että ihan niin kuin mattona, että sitä kohdaltaan sai ottaa toista ämpärillistä kanttarellia, niin se oli ihan niin kuin sydän meinasi pysähtyä, että se oli niin hieno tunne ja upea, että kun sen olisi ollut joku kunnon kamera, millä sen olisi saanut ikuistettua, niin kyllä olisi ollut upea kuva johonkin vaikka sienikirjaan. Ja kyllä se oli aivan valtavan upea juttu, että siellä saa semmoisia hienoja elämyksiä ja rauhassa kulkee, että mä otan koiran monesti mukaan sinne kaveriksi, että ihan yksin on, mutta kumminkin, että se luonto on niin hiljasta siellä ja lintuja lähtee, metsäkanalintuja ja kaikkia tämmöisiä jäniksiä näkee ja kuulee, kun hirvet lähtee makuuksiltaan, kun siellä hiljoksiin liikkuu, niin se on semmoinen jännä tunne siellä, että kyllä siinä niinku sielu lepää, kun siellä saa liikkua, että se on tosi upea asia. Mun mielestä yksi pahimpia ihmisen ongelmia tänä päivänä on kiire ja stressi. Niin se on niin kuin ihmiset juoksee semmoisessa putkessa. Ja joka paikassa pitäisi päästä tavoitteisiin ja aina pitäisi mieluummin ylittää rima kuin alittaa, niin täällä ei ole sellaista. Täällä ei ole niin kiire. Eikä ole niitä tavoitteita samalla tavalla. Teoriassa saattaa ehkä mennä. Tehdään vuotorantaa. Kuvan perusteella se on sitä samaa siis. Niin,
realistinen kuva ollut näistä vaaleista, eikä semmoista tulevaa. Joku oli tullut tänne sen jälkeen, se oli vielä syksyn aikaa, tuli pimeätäkin jo 5 jälkeen, kun ove kiinni, niin tullut tänne ja juonut jaffapulloa mutta mä en tiedä, kun kassakin oli auki, kun se maksoi 1,80, että olikohan se ottanut vaihtorahan vai ei, että mä en tiedä, että... Eikä koskaan selvinnyt. Ei oo selvinnyt, siitä on varmaan 4-5 vuotta aikaa, niin mä ajattelin, että olikohan se ollut joku ihan tuttu, mutta olisi luullut, joku tuttu sanoo sen, että vai oliko ihan joku kulkija poikennut. Nyt yksi työkavereista jää eläkkeelle, että siinä nyt on se seuraava mahdollisuus, mutta tätäkään niinku huhua kuullut, että sitäkään paikkaa ei sitten enää täytettäisi, että se jättäisi auki. Ja en mä tiedä, se on... Oikeastaan mitään tietoa ei ole tullut mistään ja ilmassa roikutaan koko ajan. Pätkä kerrallaan nyt viimeksi taas kuukauden mittainen sopimus ja en tiedä. Huumori alkaa loppuun pikkuhiljaa tämän homman kanssa. Niin. Alkaa käymään mielessä jo alanvaihto pikkuhiljaa niin tosissaan. Mä laulan teille kevätlaulun. Ken on luonut sinitaivaan, vihreäiset metsät, ken on suonut kauneuden, kukkasille niittyjen. Jumala on kaikki luonut, Jumala on kaikki suonut, iloksi ihmisille tuonut.
se oli niin kuin aika iso juttu tämä työhaastattelussa. Se kysyi se haastattelija, tämä firman pomo, että minkälaista työstä tykkäät. Niin mä sanoin niin rehellisesti, että ei mulla oikeastaan vielä tullut sellaista työtä vastaan, mistä mä oikein tykkäisin. Siis on, mutta niin, mistä mä nauttisin, mikä olisi niin semmoista. Miran ideahan se oli, että lähtee myyntihommiin. Että se oli yhtenä iltana, kun mä kauppaa tein niin harrastepohjalta, niin soittelin pitkin poikin ja kehun, kuinka mukavaa se on, niin Mira kertoi, että miksi sitä tästä ammattia ottaisi itselleen. Ja mä nyt en oikein niin tiennyt tai uskonut, että kaupparatsuja edes niin nykypäivänä pahemmin enää on, tai onhan niitä nyt nähty, mutta että niin niitä etsittäisiin lisää. Että jotenkin tuntuu, että ajattelin, että se voisi olla niin vähän sellainen kuoleva homma. Mutta sitten lähtee katsoa niin paikkoja, että missä myyntiedustajaa etsittiin. Suurimpia haasteita on ollut niin joka aamunen parranajo ja kauluspaitojen käyttö. Että semmoisen nyt oikein välttämättä ole tottunut, mutta tämmöisen nyt meidän pitää olla. On motivaatio lähteä aamulla, koska sä voit saada siitä jotakin. Ja niin kuin kaikki on sitä itsestä kiinni. Jos ei kauppa käy, niin sun täytyy mennä peilin eteen katsoa, että missä vika on. Mitä sä oot tehnyt väärin, koska se ei ole missään muussa se vika, se on itsessäsi. Ja juuri se, että saa sitten tätä Kihniöstä päin kulkea, ei tarvitse muuttaa mihinkään, kun en mä nyt sitä kumminkaan. Se oli vähän sellainen kriteeri, että mä täältä nyt poijaskoon haluaisi lähteä. Että kumminkin täällä nyt on vähän kaikki. Niin. Isä eli koko elämänsä Kihniöllä. Synnynkodin ja kuolinpaikan välillä on alle kilometri. Isälle tämä oli koti. Äiti muutti tänne 38 vuotta sitten ja on ollut siitä lähtien samassa työpaikassa Kihniön kunnalla. Pian hän jää eläkkeelle ja haluaa muuttaa pois. Itse lähdin Kihniöltä 18 vuotta sitten, mutta Kihniö ei taida lähteä minusta. Kipakampaa tunnelmaa saat turhaan etsiä. Kuljet metropoleja tai ikimetsiä. Kaikki maailman polut, vaikka veivät sieltä pois, niin takaisin ne tuoda sinut vois. Kuin porkkana sut juuriltasi maasta kiskaistiin, keihästen lailla sinut sinne viskaistiin. Missä sykkii maailma urbaania jäljetön, vaan sydämessäs olet Kihniön. Kainalossa galaksien rihmaston, linnun radan kierteisharamuaan on. Helmassa näin miljardien tähtöä siihen, tuikkivan näin Kihniönkin kevätauringon. Uskaltaako sanoa nyt äänenkään? Muistitko niin paljon taakse jääneenkään? Kätkettyä kauneutta nyt paljastuu, pilviverho murtuu, loistaa täysi kuu. Muutamo on nähnyt Kiinan haitinkin, silti hopeoi se kylän raitinkin. Eksoottisen mystillisen Kihniön, kiitos taivaallisen valoilmiön. Siksi Kihniöllä
sanotaan ei suottaa, että yksi päivä on kuin 1000 vuotta. 1000 vuottakin voi kestää yhden päivän. Huomisessa näet eilisestä häivän. Kainalossa galaksien rihmaston.